Ja nyt siirrytään eteenpäin. En tiedä, kuinka moni tietää, mutta Suomi on tehnyt kansainvälisen lupauksen valjastaa talouspolitiikkaa palvelemaan ilmastotavoitteita. Ja Suomi on koonnut sen ympärille kansainvälisen verkoston, joka on hyväksynyt niin sanotut Helsinki-periaatteet. Ja nyt kun sekä Suomessa että maailmalla pohditaan kiivaasti sitä, miten talouskriisistä noustaan, on erinomainen hetki laittaa nuo periaatteet käytäntöön ja näyttää näin kansainvälistä johtajuutta, miten talouspolitiikka ja ilmastotavoitteet voivat löydä kättä. Ja siitä ja näistä periaatteista kertoo meille nyt Saara Tamminen. Odota hetki, Saara, vai pystytkö poistamaan tämän mykistyksen itseltäsi tuolla? Noin. No niin, ole hyvä. Hyvä, Mä laitan kiitos sinun paljon. esityksen täältä tuosta noin. Hyvä, kiitos. Lupasin tosiaan kertoa teille lyhyesti valtiovarainministeriöiden ilmastokoalitiosta. Ja olen ollut siinä nyt mukana oikeastaan vähän niin kuin alusta asti. Jos laitat Tapio ihan seuraavan slaidin heti. Ja voisin pikkasen tiivistää nyt vähän, että mikä se on ja mitä se oikeasti tekee käytännössä. Eli no, mikä se on ja koska se niin kuin tuli voimaan. Oikeastaan idea lähti 2018 siitä, kun Petteri Orpo lähti IMF:n kokoukseen esittelemään sitä, että miten Suomi on onnistunut vähentämään päästöjä muun muassa nyt sitten energiaverotuksen avulla, koska mehän tietysti aloitimme ensimmäisenä maailmassa vuonna 1990 päästöjen hinnoittelun. Ja tästä lähti sitten siellä kokouksessa sain idea, että tehdään tällainen koalitio niistä maista, joita oikeasti kiinnostaa myöskin ylipäätänsäkin se, että koetettaisiin käyttää valtiovarainministeriöiden hallinnassa olevia ohjauskeinoja, eli veroja ja tukia ja sitä yleistä budjetin sääntelyä niin ilmastotoimien tukemiseen. Se lähti vähän pienemmällä, muistaakseni ehkä 20 maata silloin, kun se aloitettiin. Silloin 2019 vuoden alusta ja nyt siinä on 52 maata. Ja Suomi on tosiaan siinä nyt sitten puheenjohtajana, eli niin kuin Pekka Moreen VM:stä on siellä tyypillisesti johtamassa puhetta. Ja sitten toinen puheenjohtajamaa on Chile. Sihteeristönä siellä on Maailmanpankki ja sitten siellä on liuta näiden maiden lisäksi nyt sitten tällaisia muita organisaatioita, jotka ovat mukana siellä, eli puhutaan tästä institutionaalisista partnereista. Täältä löytyy tosiaan sitten Maailmanpankkia ja OECD tai IMF, YK:n alaisia järjestöjä, UNFCCC esimerkiksi ja UNDPtä. Ja sitten aika läjä myöskin itse asiassa akateemikkoista, mutta ehkä mielenkiintoisena tietysti London School of Economics, ja sieltä löytyy professori Niklas Stern, joka teki silloin 2006 niin sanotun Sternin raportin siitä, että mitä ilmastonmuutos tulee meille maksamaan. Ja tietysti Sitra on tosiaan nyt ollut mukana sitten myöskin tässä. Nämä maat, eli nämä 52 maata, jotka tähän koalitioon nyt on tullut mukaan, on luvannut, että he seuraavat tällaisia niin sanottuja Helsinki-periaatteita. Ja jätin kaikki kalvot sen takia myöskin nyt tänne englanniksi, että en halunnut lähteä itse huonolla käännöstaidollani kääntämään näitä teille, että mitä ne olisi kenties sitten suomeksi, niin pidetään kaikki materiaali sellaisena kuin se alkuperäisessä muodossaan on, eli englanniksi. Ja täytyy sanoa, että nyt kun olen seurannut tätä tässä nyt no kohta nyt pari vuotta itse asiassa vähän, että mitä siellä nyt sitten tapahtuu ja miten se edistyy, niin pitäisin tätä itse asiassa yhtenä Suomen parhaista mahdollisuuksista myöskin vaikuttaa oikeasti ilmastopolitiikkaan maailmanlaajuisesti. Näiden Helsinki-periaatteiden tueksi tehtiin nyt sitten seuraavassa kokouksessa Santiagossa tällainen toimenpidesuunnitelma, eli Santiago Action Plan, joka oikeasti nyt sitten määrittelee sitä, että mitä tehdään käytännössä. Ja se, mitä tehdään käytännössä, on tietysti se, että okei, ensinnäkin nämä valtiovarainministeriöiden tyypit tapaa toisiaan. Siellä on itse virkamiehiä, eli ne sanottuja sherpoja, jotka tapaa toisiaan useamman kerran vuodessa. Ja sitten myöskin itse valtiovarainministerit tapaa toisiaan siellä nyt sitten näissä kokouksissa. Siellä on ollut näiden tavallisten kokousten lisäksi myöskin nyt sitten tällaisia workshoppeja ja webinaareja erilaisista tietyistä aihealueista. Ja niitä mietitään nyt myöskin sellainen, että niitä olisi esimerkiksi pelkästään tietylle maantieteiselle alueelle spesifioituna. Tarkoituksena on tuottaa ihan yksinkertaisesti erityisesti taas niin kuin teknistä tukea, vertaistukea, informaatiota, jakaa kokemuksia ja tuottaa kaiken maailman esimerkiksi politiikkasuosituksia niin sitten näille maille, jotta saataisiin kansainvälisesti
laajennettua muun muassa hiilen hinnoittelua. Saatko seuraavan slaidin sieltä? Tässä nopeasti vähän sitä näkymää, että mitä maita täällä on nyt mukana tällä hetkellä. Hyvin paljon totta kai sitten EU-maita, sieltä isoja maita, esimerkiksi tietysti Ranskaa ja Saksaa ja Hollantia ja Italiaa. Pohjoismaat on mukana siellä, tietysti britit on nyt siellä mukana myöskin. Sitten sieltä löytyy koko lailla muita OECD-maita, Kanadaa, Uutta-Seelantia. Sitten ehkä myöskin taas nämä kuriositeettina, niin esimerkiksi EU-alueelta, vaikka Puola on pidetty hyvin taas jarruttelevana ilmastopolitiikan osalta, niin he on mukana tässä ilmastokoalitiossa myöskin. Ja sitten yleisesti ottaen siellä myöskin todella paljon kehittyviä maita, sekä esimerkiksi Latinasta Amerikasta, että sitten Afrikasta ja sitten esimerkiksi Aasiasta todella isoja päästäjiä, Indonesia ja Filippiinit. Eli täällä on kuitenkin hyvin, hyvin isoja nykyisiäkin päästäjiä mukana, että vaikka täällä nyt ei ole Kiinaa eikä Intiaa eikä USA tällä hetkellä vielä, toivottavasti heikin jossain vaiheessa tulee mukaan, niin todella, todella suuret päästöt nämä maat kuitenkin kattaa jo. Katsotaan seuraavaa. Ja tässä nämä itse Helsinki-periaatteet nyt sitten. Eli näitä en nyt halunnut tosiaan ihan lähteä suomentamaan teille. 6 pääperiaatetta, mihin nämä maat ovat nyt sitoutuneet. Ja näiden mukaan on pikkasen nyt sitten tehty myöskin sitä niin kuin, käytännön työtä. Eli siellä on kunkin periaatteen alla tällaisia työryhmiä ja sitten instituutionaisia partnereita auttamassa sitä. Ja me olemme esimerkiksi Sitran kanssa olleet mukana siinä nyt auttamassa ensimmäisen periaatteen töiden kanssa. Ensimmäinen periaate siis kertoo, että nämä maat sitoutuu siihen, että he muuttaa politiikkatoimenpiteitään ja käytännön sitä politiikan tekemistä Pariisin sopimuksen mukaiseksi. Ja tässä on katsottu, että tämä tarkoittaa erityisesti nyt sitten sitä pidemmän aikavälin ilmastopolitiikkaa. No sitten toinen periaate lukee, että ne jakaa juuri näitä niin kuin kokemuksiaan ja antaa informaatio toinen toisilleen siitä, jotta saataisiin kaikki innostettua mukaan siihen, että tehdään mahdollisimman hyvin näitä ilmastotoimenpiteitä kaikkialla ja otetaan tosiaan se koko valtiovarainministeriöiden keinovalikoima käyttöön. No sitten ehkä kaikista kiinnostavin tyypillisesti ihmisillä on se, että 3. periaate tosiaan lukee taas sitten, että maat sitoutuu siihen, että ne tekee toimenpiteitä sitä kohti, että he tehokkaasti hinnoittelisivat hiilidioksidipäästöjä. Ja 4. kohdassa sitten, että ilmastonmuutos otetaan huomioon myöskin ylipäätään niin kuin makrotaloustieteellisessä politiikassa ja sitten julkisessa suunnittelussa ja budjetoinnissa ja julkisten varojen käytössä ja esimerkiksi hankinnoissa. No sitten se lisäsi tietysti, että siellä koetaan ottaa sitten julkista rahoitusta enemmän käyttöön ilmastopolitiikan tueksi, niin 5. periaatteen mukaisesti koetetaan myöskin ajaa sitä, että saataisiin sinne yksityisiä rahoitustahoja tukemaan näitä ilmastopolitiikan toimia. Ja koettaisiin kehittää siis koko tätä rahoitussektoria näissä maissa tukemaan ilmastotoimenpiteitä. Ja sitten vielä 6. periaatteella se tietysti, että koetaan pitää huolta myöskin siitä, että jos sitten Pariisin sopimuksen mukaiset NDC, nämä kontribuutiot, niin pysyisi nyt sitten mukana tässä, että niitä kehitetään oikeasti niin, että olemme Pariisin sopimuksen mukaisissa toimenpiteissä ja niitä myöskin sitten käytännössä vietäisiin toimeen. No mitä tehdään tosiaan ihan käytännössä? Tästä esimerkkiä voin ottaa sitten se, että mitä me olemme tehneet käytännössä tuolla. Ensimmäisen kohdan kanssa on se, että me tuettiin tekemällä tällaista vertailevaa analyysiä vähän siitä, että mitä 7 eri jäsenmaassa on tehty näiden pitkän aikavälin ilmastostrategioiden parissa ja miltä ne näyttää siellä. Jos otat vaan Stapio sen seuraavan siitä. Tässä on nyt sitten toinen esimerkki tästä Santiago Action Planista, eli siellä on määritelty kaikille näistä Helsinki-periaatteista, että mitä ovat ne toimenpiteet, mitä oikeasti koalitio nyt sitten tekee käytännössä. Ja 3. periaatehan oli siis se tosiaan se, että kaikki koettaisiin tehdä parempaa hiilen hinnoittelua. Ensinnäkin tuolla ensimmäisenä sitten mainitaan, että carbon pricing
are typically best implemented as a part of wider environmental tax reforms. Eli juuri tässä suositaan myöskin samaa, mitä puhuin aikaisemmin, että niitä tehtäisiin niitä muutoksia osana kestävän kehityksen laajempia veroreformeja. Eli se otettaisiin huomioon nyt sitten esimerkiksi niitä tulonjakovaikutuksia tai kilpailukykyvaikutuksia, ja samanaikaisesti kun nostetaan niitä hiiliveroja tai energiaveroja yleisesti, niin sitten laskettaisiin jotain muuta verotusta siellä. No, vaikka tietysti tosiaan, kuten sanoin, niin näen, että tämä on todella hyvä aloite Suomelta, ja tällä saadaan oikeasti varmasti niin kuin käytännössä ajettua myöskin sitä, että paremmin käytetään hiiliverotusta ja tukia järkevästi, ja julkisia hankintoja ja rahoitusmarkkinoita suunnataan ilmastotoimiin, niin kun katsoo tässä Santiago Action Plania, niin eihän siellä tietenkään olla määritelty esimerkiksi sitä, että kaikki nyt sitten hinnoittelee hiilipäästöt jollekin tietylle tasolle, vaan se, mitä siellä ollaan nyt sovittu tehtävän, on esimerkiksi se, että katsotaan, mikä on se nykyinen tila ja mitä maat pystyy jakamaan toistensa kanssa siitä, että miten esimerkiksi nyt Suomessa on onnistuttu niin kuin hiilen verotuksella vähentää päästöjä ja mitä niistä on opittu, mitkä on ollut haasteita ja mitkä on ollut hyviä kokemuksia. Sitten ihan nostetaan sitä niin kuin teknistä tietämystä valtiovarainministeriöissä ympäri maailman. Täytyy sanoa, että aina välissä, kun siellä kuuntelee puheenvuoroja, niin ehkä näkyy se, että monessa maassa tosiaan ympäristö, niin kuin politiikkahan tähän asti ollut ympäristöministeriöiden hallinnassa, ja kaikilla valtiovarainministeriöiden virkamiehillä ei pakosti ole kauhean laajaa näkemystä niihin ilmastotoimiin. Sen takia näen myöskin, että se on todella tärkeää itse asiassa, että siellä koetaan tuoda ihan sellaista perustietoa myöskin siitä, että no miten sitä hiilehinnoittelua voi tehdä, miten sitä on järkevää tehdä, mitkä ne vaikutukset olisi, ja sitten tosiaan koetaan tehdä tällaisia parempia niin kuin teknisiä työkaluja näille valtiovarainministeriöille, siihen voi arvioida sitä, että miten erilaiset tavat hinnoitella esimerkiksi hiiltä nyt sitten oikeasti vaikuttaisi eri niin kuin sektoreilla, ja sitten että missä kannattaisi nyt sitten ehkä lähteä tekemään juuri jotain kompensaatiomekanismeja tai mitä muita veroja kannattaisi laskea samanaikaisesti. Ja siellä näin, että aikani on loppu, niin jätetään tähän kohtaan nyt sitten, ja voin kertoa lisää sitten myöhemmin, jos kiinnostaa. Kiitos. Joo, kiitos Saara. Sä oikeasti pääset kohta vähän jatkamaan tuota aiheesta, koska nyt seuraavaksi me sitten keskustellaan siitä aiheesta, että miten nämä Helsingin periaatteessa voitaisiin soveltaa just tässä tilanteessa, että koska nythän kehysriihessä on todettu, että tämän vuoden budjetti tai bruttokansantuote tulee putoamaan todella paljon, niin että sitä arvioitiin, että verotulot tulisi laskemaan tänä vuonna 4,7 miljardia, joka on sentäs 10% siitä tälle vuodelle budjetoidusta verotuloista. Ja nyt hallitus on käynnistänyt satojen miljoonien tukitoimet tämän koronakriisin takia, ja kuten sanottu, ne tulee vähenemään todella paljon tämän takia. Niin mitäs nyt sitten, että pitäisikö nyt sitten nostaa näitä, että nostaako ennen sitä suuremman tarpeen karsia haitallisia tukia, kuten turpeen veroetu, ja nostaa fossiiliveroa, vai tehdä joku te sovittu siirtymään nyt nopeammin, niin nyt Saara Auviste voisi ottaa uudestaan puheenvuoron ja niin kuin arvioida sitä, että mitä sinun mielestäsi tässä tilanteessa olisi hyvä tehdä. Joo, kiitos. Eli se, mikä itse asiassa näkynyt tuolta kalvolta myöskin aikaisemmin, on tietysti se, että tällä hetkellähän koalitio miettii myöskin tätä niin kuin talouselvytystä nyt korona niin kuin kriisin takia. Ja sieltä on toivottavasti tulossa jopa jonkinnäköistä yhteistä lausumaa sitten tältä koalition niin kuin koko maajoukolta. Siellä on nyt läjä aika kovan tason taloustieteilijöitä miettimässä nyt sitten jotain hyvää linjausta, johon kaikki pystyisi nyt sitten sitoutumaan. Itse näen kanssa, että tietysti tässä on ehkä elvytyksen kanssa se niin kuin ensisijainen juttu, että ensin meidän pitää tietysti nyt niin kuin koittaa hillitä tätä kriisiä. Eli tässä vaiheessa niin mun mielestä se on täysin asiallista tietysti, että me ostamme ne kaikki hoitotarvikkeet ja muut, vaikka niihin meissä kuinka nyt sitten rahaa, mitä tarvitaan siihen, että päästäisiin tästä kriisistä nyt ulos.
Ja vasta sen jälkeen, kun se tauti on saatu sieltä nyt kontrolliin, niin voidaan miettiä sitä, että miten elvytetään sitä taloutta mahdollisimman järkevällä tavalla. Ja tässä on sekä niin kuin meidän näkökulmasta että sitä esimerkiksi koalition näkökulmasta koetettu tuoda sitä esille aika paljonkin, että ne kaikki elvytystoimenpiteet pitäisi olla näin sanotusti vihreitä. Eli niin kuin aikaisemmin esimerkiksi, jos katsotaan jotain 2008 tai 30-luvun talouskriisiä, niin silloinhan on tyypillisesti elvytetty sillä lailla, että on tungettu rahaa sinne markkinoille kaiken maailman infraprojekteja, ja siellä on saatettu tehdä nyt niitä kivihiilivoimaloita ja muita sillä elvytysrahalla. Ja tämä niin kuin perusperiaatehan voisi toimia edelleenkin, että laitetaan sitä julkista rahaa esimerkiksi infraan, mutta nyt se kannattaisi tehdä siis niin, että laitetaan sitä sinne vähähiiliseen infraan. Eli tehtäisiin nyt sitten juuri sitä, että laitetaan meillä niin tuulivoimaloihin tai siihen niin kuin turpeen saamiseksi pois lämmöntuotannosta, niin nyt sitten sitä julkista rahaa enemmän. No, jossain vaiheessa tosiaan niin pakkohan meidän miettiä sitten toki, että miten me myöskin nyt sitten lähdetään niin kuin paikkaan sitä meidän julkista taloutta, ja siinä kohdassa myöskin lähtisin myöskin siitä periaatteesta, että mietittäisiin ne kaikki toimenpiteet niin, että ne tukee meidän ilmastotoimia, mutta sitten tietysti niin, että ne ovat myöskin sitten reiluja ne toimenpiteet, eli siellä pitää tietysti vähän aikaa katsoa sitä. Ihan ehkä mielenkiintoisena esimerkkinä tässä voisin kertoa selvältä, että tässä elvytystoimenpiteistä, niin nyt esimerkiksi Costa Rica, joka on osana koalitioa, niin hehän päätti, että he pitää fossiilisten niin kuin liikennepolttoaineiden hinnan tasaisena, ja nythän siellä on tietysti raakaöljyn hinta pudonnut, itse asiassa jopa nollaan näköjään, eilen, ja he päätti nyt sitten, että okei, että jos hinta oli aikaisemmin, mitä se meillä on ollut, joku 1,5 euroa per bensiinilitra, niin se pidetään siinä samalla tasolla, mitä se aikaisemmin, ja kaikki se tuotto, mitä sieltä tulee, niin käytetään sitten koronatoimenpiteisiin ja sen talouden elvyttämiseen. Tämä on tietysti yksi esimerkki Costa Ricasta, mutta että totta kai näissä elvytystoimenpiteissä ylipäätänsäkin, niin lähtisin katselemaan näitä hyviä maailmanlaajuisia niin kuin oppeja myöskin tässä vihreästä elvytyksestä. All right, kiitoksia Kaija ja Saara. Nyt sitten Aleksi. Mitäs Aleksille tähän on sanottu? Joo, tähän. Joo kyllä. Kiitoksia hyvästä esityksestä. Ja ensinnäkin täytyy sanoa, että on mahtavaa, että Suomi on aloitteellisena tämmöisessä hyvin tärkeässä aloitteessa tämän YK:n ilmastosopimuksen puitteissa, ja tämä nimenomaan, että saadaan nämä valtiovarainministerit ja tämä talousajattelu mukaan sinne siihen kenttään, se on erittäin kriittistä, ja siinä mielessä aivan mahtavaa myös nähdä, että jo ainakin neljännessä, oliko vähän reilukin, maailman maista on jo mukana, että sanoit tosiaan, että Kiina, Intia, Jenkit puuttuu, ja vielä jos Etelä-Afrikan saisi mukaan, ja sitten next levelillä Lähi-idän maat, niin oltaisiin jo aika komeen listan äärellä, mutta toki siellä oli hienoja saaliita, niin kuin Indonesiat ja Filippiinit, niin kuin muun muassa mainitsit, että ennen kaikkea todella kannatettava hieno aloite. Tässä oli puhetta siitä, tai Tapio kysyi sitä, että onko tämä nyt se hetki, jolloin sitten voitaisiin esimerkiksi lisätä tätä kiristää polttoaineverotusta entisestään. Ja mä näkisin, että periaatteessa kyllä siinä mielessä, että nythän varsin merkittävät tahot, vaikkapa IEA:n pääjohtaja, on puhunut siitä, niin kuin aina puhutaan, että tämmöisessä tilanteessa on hyvä tilaisuus poistaa näitä fossiilienergian tukia, esimerkiksi liikennepolttoaineilta, niin ei ole oikeastaan niin kuin loogisesti eri asia, poistetaanko polttoaineelta tukea tai lisätäänkö sen veroa. Molemmissa on kyse siitä, että tämmöinen julkinen subventio sille polttoaineelle ikään kuin muuttuu epäsuotuisammaksi. Ja on tässä se, että nythän hiukan näkyy, en tiedä onko se tämän takia, minkä takia, mutta ainakin itse pisti merkille, että pumpulla nyt on se aavistuksen verran matalampi bensan hinta, ainakin jollain pumpulla satun näkee, mutta jos näin on, niin nythän olisi mahdollisuus pitää se, niin kuin tuossakin viitattiin, että pitää se polttoainehinta siellä, missä se on ollut, ja nyt tavallaan niin kuin rakentaa sitä verokuormaa sinne. Sitten kun öljyn
kysyntä lähtee taas nousee, hinta lähtee taas nousee, niin silloin tämä uusi tasapainotila tavallaan johtaa silloin siihen, että se öljyn kysyntä ei välttämättä sitten jatkossa nouse enää sille tasolle, kuin se muuten nousisi. Tässä tulee nyt kaksi asiaa, jotka tietysti pitää silloin tehdä samaan aikaan, että tätä ei voi näin niin kuin yksipuolisesti tehdä. Toinen se, mitä tässä mainittiin, on tämä, että pitää huolehtia tästä reilusta transitiosta, eli siinä tulee tulojakovaikutuksia ja se iskee toisin kovempaa kuin toisin, jollain muulla mekanismilla täytyy tietysti pystyä tavalla tai toisella huomioimaan tämä. Toinen, jota ei mun mielestä vielä mainittu, on sitten se, jota mä ehkä sivuun vähän tuossa munkin puheenvuorossa, että sitten pitäisi myös järjestää niinku realistisia vaihtoehtoja. Et jos me tehdään vaikka fossiilisesta liikennepolttoaineesta kalliita, niin meidän pitää myös sitten panostaa siihen, että me tuodaan tilalle jotain vaihtoehtoja. On se sitten jossain julkista liikennettä, on se sitten liikenteen sähköistämistä tai mitä ikinä ne onkin, niin meidän pitää pystyä tuomaan uskottavia vaihtoehtoja. Mä usein sanonut just tästä, että niin kuin öljyn kulutus riippuu ihan siitä, että minkälaisia vaihtoehtoja sille pystytään luomaan. Jos ei sille pystytään luomaan vaihtoehtoja, niin mihin se siitä vähenisi. Eli nämä, tässä olisi muitakin pointteja, joita haluaisin tuoda esiin, mutta nyt ajan käytöllistä syistä, niin jätänpä ehkä tähän. Kiitoksia. Ja Leo, nyt sinulla olisi mahdollisuus sitten kertoa, että mitäs nämä on jalkautunut tänne VM:ään. Siis itse kun olen ollut aikanaan perustamassa tätä toimintaa, niin jotenkin on tuttuja asioita ja niitä on mietitty. Ihan voin tuossa, siis sinänsä tuosta kaikesta niin kuin yhtä mieltä, mutta tuon ihan semmoisen, kun on kuitenkin aika pitkään, monien mielestä liiankin pitkään toiminut energiaverotuksen parissa, mutta myös EU:ssa, ja niin toi mitä Saara toi esille, että monestikaan valtiovarainministeriön virkamiehet, no Pohjoismaita lukuun ottamatta ehkä Hollantia ja tällaisia ehkä edistyksellisimpiä maita, niin ne on paljon todellakin finanssiministeriön miehiä tai naisia tai henkilöitä, ja ne ei hirveän kiinnostuneita ole jostain ympäristöasioista. Jos näin on jo Euroopan tasolla, niin näin varmaan on niin kuin globaalimminkin, ja siitä nähden onkin niin kuin hyvä, että sellaista tietoisuutta lisätä myös niin kuin tällä valtiovarainministeriön tasolla, ja sehän tässä on ollut yksi tarkoituksenakin tämmöistä ihan niin kuin konkreettista, eikä myöskään semmoista niin kuin ruotsalaista besserwisseröintiä, että tehkää niin kuin me erinomaiset ruotsalaiset teemme, vaan pitää ottaa ne kunkin maan lähtökohdat, historiat niin kuin huomioon, ja ei voi niin kuin joka maahan mennä, että tehkää niin kuin me vaan viemään tätä viestiä sitten vaan eteenpäin niin kuin, ja avata sitä keskustelua. Ja, no, sitten tietysti vieläkin komppaan Saaraa, että tietysti on akuutti tilanne, sitä pitää hoitaa omalla tavallaan, ja sitten varmaan yllättävän piankin alkaa se, että millä tavalla sitä julkista taloutta paikataan, ja siinähän tietysti olisi hyvä, jos pidettäisiin näistä vihreistä tavoitteistakin huolta siinä yhteydessä, kun sekin tilanne tulee varmaan aika piankin, että sitten valtion pitää budjettiaan paikata, ja eikä siellä kovin monia keinoja ole. On veronkorotuksia ja menojen leikkauksia, ja sitten ehkä kolmantena on että josko elinkeinoelämä, yhteiskunta elpyisi, sitä kautta saataisiin verotuottoja, ja miten näitä eri asioita tasapainotetaan ja otetaan huomioon, niin kuin tämmöinen vaikka päästöjen vähentäminen, niin siinähän sitä taitoa vaadittaisiin, ja pitäisi olla nähdä vähän sitä aikaikkunaakin, että millä toimia, että mitä on järkevää tehdä tänään ja mitä huomenna, jos sitten vaikka päästöjen vähentämistavoite on vuodessa 35 tai 40. Ei mulla muuta tähän ole. Kiitos. Unohdin vielä kuvan laittaa, mutta ääni toivottavasti kuuluu. No, kiitoksia Leo. Ihan tiivisti vaan sen, että tämä on mainio aloite Suomelta,
Ja tota, ainutlaatuinen yksi niistä hyvistä mahdollisuuksista, mitä meillä on, niin näytellä kokoa suurempaa roolia. Ja varsinkin tässä tilanteessa, missä meillä nyt jo meidän ilmastotavoitteet on herättänyt aika paljon kansainvälistä kiinnostusta. Meillä on yksi maailman nuorimmista pääministereistä, jolla on yksi maailman, jonka hallituksella on yksi maailman vahvimmista ilmastotavoitteista. Ja sitten siihen liitettynä tämä, että me ollaan myös käynnistetty tämä koalitio, niin kyllähän sen luo myös sitten aika paljon odotuksia siihen, että juuri Suomi on sitten se, joka tässä koronakriisinkin keskellä pistää näitä Helsinki-periaatteita käytäntöön. Ja kyllähän yksi olennainen osa sitä on sitten se määrätietoinen fossiilitukien alasajo ja insentiivien uudelleen ohjaus siltä osin. Ja sitten siihen tulee toki myös nämä kaikki julkiset investoinnit julkiset hankinnat ja muut siihen koko kakkuun. Mutta että, hyvä muistutus siitä, että joskus kun täällä joistakin tuntuu, että näitä hommia Suomessa tehdään turhaa eikä kukaan huomaa eikä sillä ole mitään väliä, niin kyllähän tässäkin nyt sitten varmaan koalition muita jäseniä kiinnostaa, että miten Suomi itse nyt sitten pistää näitä käytäntöön. Kiitos Sitrakin tästä, kun pistitte tämän aikanaan liikkeelle.